He ovat valuneet pois sieltä uskonnolliseen maailmaan, ja jossa sitten on kaiken maailman virityksiä, suitsukkeita, kaiken maailman kupolihattuja. Nämä kupolihatut sopisivat paremmin koripalloringin semmoiseksi, josta heitetään pallo läpi. Niin, ja tämmöisiä suitsukkeita, saatana tykkää suitsukkeista. Ei Raamattu opeta mitään suitsukkeita. Ja sitten kaiken maailman, mä näen televisiossakin, että uskonnolliset ihmiset heiluttaa jotakin kippoa. Kippoa, sama kuin linkoa sen pihalle semmoisen kipo. Ja minä en ymmärrä liioin sitä, älkää loukkaantuko, tai loukkaantukaa, jos loukkaannut. Minä en ymmärrä, kun Jumalan sana sanoo, kaikki mikä minussa on, ylistäkö Herraa, palvelko häntä ja hänen suurta nimeään. Niin se tarkoittaa meidän sydämen asenteen muuttumista niin, että me riemulla palvelemme Herraa ja hänen voimansa väkevyydessä. Ja Jumala näkee meidän sydämemme, että minä halajamalla halajan häntä joka hetki. Niin sitten minä näen semmoisia, että on kaiken maailman lipuheiluttajia, jotka heiluttavat niin kuin lippuja. Ehkä on alun perin ollut, että Herra, etkö sinä näe, minä olen täällä. Ja ollut sitten mahtava iso lippu ja heilutettu. Mutta jos se menee siihen, että meillä on joku lippu, jota me heilutellaan kepin nenässä, niin se on ihan sama, vaikka heiluttelisit alushousuja ja tuulettelisit niitä siinä.